lähinnä silleen kumminkaan tykkää tästä. Mörtä hajottaa nää huukit tästä. Joo. Please, ei, miksi sä lähti viemään tolle huukille? Mä en ollu ehtinyt sabotoida. Mutta nyt menee toiseen suuntaan. Ai, sori. Sori, mä en oo. Mulla ei vaan mitään haju, missä sä oot. Kun mulla ei oo. Kato kaapia. Älä kato kaapia! Sori. Mitä mä just sanoin? Pitäisikö mennä pelastaa? Mä haluisin vaan niinku tietää, että miten sä tiedät, että mä oon siinä. Se on tullut sinne huukille. Ok, nyt juostaa. Kiitos. Joo, mä yritän kohta sitten tehdä, mua sabotoin. Sabotoin pari huukkia, sit yritän juosta joo teidän luo. Mennäänkö tonne oikealle korjaan? Sniikatkaa ohi. Missä se spiritti? Se on tullut, se on ihan tossa vieressä. Mä oon hajottanut pari huukkia, tai mä en hajottanut vaan. Ei! Aah! Vittu kukka! Joo, mä sain... Jos... Ai joo. Oho. Joo, kiitos. Onks Villemilla vissii joku, et sä et voi puhua vai? Joo, taitaa olla. Tiedät sä, meillä on, tuolla on käytännössä tota... Toi mapin... Oi, hyvä. Ei tota ei oo sabotoitu, yritä viglaa. Joo, yrittäkää juosta tänne yhteen nurkkaan, jos tuolta puolella. Okei, mä kyllä korjaan. Vitsi, joo, sori. Sori, Villemi, tuolla ei oo yhtään. Tää on hyvä. Joo. Mulla on kyllä kaksi huukkia, mä kuolen seuraavasta. Mähin! Yes. Ei vitsi. Nyt pystyis varmaan auttaa Simeonia, mut... ...pullu mappi. Joo, tää on mun vika huukki. Mennään. Generaattori. Tää siis Simeon. Ai. Joo, siellä. Ei mitään. En tiedä. Se on ui vitsi! Siis tiedätkö, kun tossa kuuluu toi ääni, kun se spiritti on tota... Oota. Ennen kuin sä hyppäät sit hatchista. Se on sun vasemmalla puolella. Noniin, hyy. Kova. Vai farmakse? Se tulee sieltä. Let's go, hyy. Jaa, sun peräs. Noni, joo, tää on hyvä takti. Oo. Oh. Joo, ei mitään. Ei voinut pelata paremmin. Sä pääst Viglaan pakoon. Päästääks toi sit tahalteen pois? Päästään sit tahalteen pois, sä haluu varmaan pisteitä. Oho! Nice! Joo, no se oli ihan hyvä tyyppi kyllä. Toi oli kyllä kunnioitettavaa. Joo,